Noniin. Tuleeko sieltäkin? Onks ehkä tää ilmas? Vähän kyllä nyt on hiityneen näköinen jäbä. Korkitteilla. Ei nyt lähtää! Kantava ajatus tässä on se, että pelastetaan se kaunis puu, mitä löytyy näissä eri rakennuksissa, suunnitellaan näistä jotain makeeta, eli käytännössä ihan design with roots, niin kuin puhuttiin. Ei, mutta tuolla on hyvä. Siitä saisi aika hienoa. Käydään kysyä tuolla. No niin, oskohan täällä ketään? Alaako kyllä? Oh. Terve! Tuomas Rosseikista, hei! Me nähtiin toi sun palanut latoliiteri, mikä se on ikinä ollut, ja todettiin, että siinä olisi hienoa materiaalia. Me saatiin se just kunnostettua. Sitten oltiin siellä Lapissa hiihtämässä, niin sitten Tanelin kaveri soitti. Tai siis se oli ottanut kuvaa, että teillä pallaa täällä. Oi hei! Se oli aivan hirviä. Up an empty cup I ask silently. All my destinations will accept the one that's me, so I can breathe. Circles they grow and they swallow people whole. Half their lives they say goodnight to wives they'll never know. And a mind full of questions and a teacher in my soul. And so it goes. Closer or I'll have to go. Holding me like gravity are places that pull. If ever there was someone to keep me at home, it would be you. Everyone I come across in cages they bought. They think of me and my wandering, but I'm never what they thought. I got my indignation, but I'm pure in all my thoughts. I'm alive. No niin, nyt voi olla aika ylpeä, mä sanoisin. Tää on todella hyvä.